Sitten me oltiin yksinäisessä intiaani kylässä ja meidän inkkari opas lähti juhlimaan yhden 2-vuotiaan lapsen syntymäpäivää. Ja kaikki muut oli lähteneet pois, mutta yksin viidakossa. Ja sieltä kuului kaiken maailman ääniä, eikä me voi tietysti tietää, että mitä ne oli. Ja Lisko oli halunnut nimenomaan tämmöisen niin kuin alkuperäisen kokemuksen, että ei niin kuin, niin kuin todellista elämää. Ja no sit siellä oli ollut kaikkia näitä. Sit sieltä kuului tämmöinen kauhea juoksinta siinä niin kuin lähellä, kun siellä oli jotain lankkuja tai puita. Ja sitten mä sanoin Liskolle, että hei, että me ollaan niinku tasa-arvoisia, että me sä kattoo mitä siellä on. Ei missään tapauksessa, mun piti mennä kattoon. Sitten mä löysin, siellä oli sellainen tulisija ja sen yläpuolella oli tämmöinen mätääntymispisteessä oli krokotiilin kallo. Ja sitä joku eläin oli tullut etsimään. Sitten mä raportoin hänelle. No mikä se eläin oli? No mä näin sitä eläintä, siis se eläin. Mutta sieltä kuuluu siis apinoiden mylvintä. Ja siis aika jännä, kun sä oot viidakossa ja sä et tiedä, mitä ne äänet on. Ja viidakko on... Pelottiko sua? No siis siinä mielessä, että mä en tiennyt, mitä ne äänet on. Ja sitten se on aika jännä, niin kuin te tiedätte, että siis viidakkohan on hirveän yöllä, niin se on hirveä meteli. Eläimet huutaa. Ja sitten kesken kaiken, niin Lisko tulee ulos makuupussista, ne oikein huono makuupussi. Mä en ikinä nähnyt kenenkään tulevan pihalle makuupussista niin nopeasti kuin Lisko. Se olisi jotain siellä makuupussissa. Joo, se sanoi, että joku ryömii hänen jalkojaan pitkin siellä. No tietysti me ei tiedetty, mikä se on. Se oli sellainen pieni fikkari. Ja sitten me löydettiin sieltä makuupussista. Minä joudun tietysti tutkimaan, että mitä siellä on. Ja sieltä löytyi sitten sellainen oikein litteä, tumman, vaalean ruskea torakka. Ja se oli ainakin näin pitkä. Ja sitten mä näytin Liskolle, että kato, tässä se on. Lisko hyppäsi ylös sitten ja tasajalkaa hyppi siinä hetken aikaa ja sanoi, että mä haluan Holiday Inniin ja mä haluan nyt hetki edes. I want a Holiday Inn now. Onnistuko se? Ei. Mä sanoin, että on 2 päivän patikkamatkan päässä ja sitten vielä 1 päivän automatka. Lisko, vi on.